luokat A ja mennään suoraan sen pariin. Ja eka kysymys on, millä luokalla olette ja minkälaisia videoita teette? Mä ei kerrota niitä, minkälaisia videoita me tehdään, koska se pitää tulla yllätyksenä. Mutta yksi on 24H-haasteet ja ylipäätänsä haastevideot. Joo. Ja mä oon 06 ja mä menen Vitoselle ja sä oot. Mä oon 03 ja menen 7. Ette ehkä usko, mutta olen. Mut sen pitäis mennä 8, mutta tietystä syystä se menee nyt 7. Voin kertoa samissa videoissa niin sitten. Jossa. Minkälainen perhe? 2 isosiskoa, 1 isoveli, äitipuoli, iskä ja 8 koiraa. Ei, 8 siis eläintä. Mulla on 3 pikkusiskoa, iskä, äiti ja isäpuoli. Joo. Täällä on 4 kysymystä. Jätetään ne hetkeksi, otetaan hyvin 2. Missä maissa olette käynyt? Mä kerron 3. Lontoo, Englanti, Espanja ja Kanaria. Menen Turkkiin. Mä oon ollut Virossa ja Espanjassa. Ja siis tietysti mä oon ollut myöskin Virossa ja Ruotsissa ja jne. Niitä on niin paljon. Itse sama Ruotsissakin ollut. Ai niin. Todella paras, hei tehkää lisää tällaisia. Ja tässä on 4 kysymystä. Kiitos. Ja joo. Lempiruoka. No, ei voi sanoa pitkät spagetit, mutta normaalit spagetit ja jauhelikastike. Pitkä spagetti, jauhelikastike ja tomaattikastike. Se on sama, onko se niinku spagetti vai koska rakettispagetti välissä? Se on niinku norrispagetti, koska rakettispagetti Pidättekö toistanne? No silleen joo ja ei, koska no mä oon eri ikäinen kuin toi. Ja me ollaan serkuksessa. Niin. Silleen milleen ne kaikki tykkää. Niin. Tehkää sellainen video kuin 24H, joo ollaan tekemässä. Ja koitan naurattaa toista. Joo sekin. Joo. Se on haastavideo. Tuutteko 2017 rupeeko niin 13. päivä joo. 12. päivä joo. Ja täällä on nyt aika monta kysymyksiä. Täällä on enää aika vähän. Mikä on teidän lempivärit? No mulla on musta ja valkoinen, mutta niitä ei lasketa, koska ne on värejä. Mulla on musta ja tummanlila. Musta ei ole väri. No joo, mutta joo. no. Niin. Musta, valkoinen, harmaa ja sitten liila sinne. Mulla on tummanlila ja musta. Mulla on kaikki oikeastaan värit. Eläimet. No meillä on 4 koiraa. 3 koiraa. Alma, Hessu ja Molli, mutta niiden 8 koiran pennon nimeä mä en muista, mutta ne on myyty jo. Ja sitten meillä on kissat, Pepsi, Laku äitillä, ne on mustikissoja, ja Hilma ja Martta iskana. Mä en halua, no mä kerroin sen jo, että voitte kääntää, mennä vähän taaksepäin, niin kerroin ne jo. Poikaystävä, mä en halua kertoa tätä julkisesti, koska se on niinku sen oma asia, haluaa se tietää vai ei. Mulla on sama juttu. Se on sama juttu. Joo, niin on. Ja minkä ikäisiä olette? Me just kerrottiin, mä oon 06, menen 5 ja toi on 03 ja menee 7. Eli olen 13 suoraan sanottuna. Niin. Ja siis se on niinku, mä oon siis 11 kohta. Ja missä koulussa ootte? Mä en halua kertoa, mutta mä oon, no voiko sen sanoa sillä? No mä oon aika pienessä koulussa. Mä oon ihan... Sä oot ihan semmosessa normaalissa koulussa, missä on niinku yläasteet ja alaasteet. Joo. Joo. Mistä päin ootte tai missä? No nyt me ollaan Mummilassa ja me ollaan Satakunnasta päin. Joo, että niin. Mä oon syntynyt Porissa, mä asun Eurojalla ja Lapiolla ja Raumalla. Mä oon syntynyt Porissa, mä oon asunut Uudessakaupungissa, Turussa ja Raumalla. Niin. Sitten täällä on, ja tää oli hyvä video. Kiitos. Kiitoksia. Joo. Eli täällä ei ole enempää kysymyksiä, mutta nyt me voitais kertoa vähän niinku tästä meidän taustatiedosta, mitä me tehdään tänään. Eli tänään ei tule mainita, vaikka me tehdään niin paljon kaikkea tänään. Niin. Mutta me tehdään tänään siis 5 videota ja me julkaistaan ne sitten YouTubeen. Ja tällä hetkellä on 4 videota, kun tää on se mun meidän 5. Se on mega.
Niin, mutta siis joo. Eli tänään tulee monta videoa, että käykää kattoo ne kaikki. Joo. Ja joo, tilatkaa, tykätkää ja Tehkää kiitos kun katsoit videosta videosta ja ja moikka! moikka!